Terveisiä Helsingistä. Mä toimin siellä neuropsykologian apulaisprofessorina lääkiksessä. Täällä meillä on kognitiivisen aivotutkimuksen yksikkö ja sen alla sitten toimii tämmöinen porukka nimeltä Music Aging and Rehabilitation Team, eli MART näin suomeksi lyhyesti. Ja tässä on mun oma tutkimusryhmä siis kyseessä. Ja niin kuin meidän nimi sanoi, me tutkitaan kaiken näköisiä ilmiöitä, mitä nyt sitten liittyy musiikkiin, ikääntymiseen ja kuntoutukseen. Ja meidän tulokulma on sillä tavalla vähän tämmöinen neurotieteellinen enemmän, eli me tehdään tämmöistä kognitiivisen neurotieteen ja neuropsykologian alan tutkimusta erityisesti näistä kysymyksistä. Ja tietysti sitten yhteistyössä musiikkiterapeuttien ja kaikkien ihmisten kanssa, jotka sitä musiikkipuolta itse tekee, niin näitä asioita sitten selvitellään. Ja tässä näkyy vähän meidän yhteistyötahoja, eli tehdään myöskin täällä Turussa tutkimusta tällä hetkellä. TYKSin kanssa meillä on ollut pitkään käynnissä tämmöinen aivoverenkiertohäiriöiden kuntoutustutkimus. Ja meidän päälähteiden rahoittajana on sitten Suomen Akatemia sekä Euroopan tutkimusneuvosto. Ja tänään puhutaan sitten vähän tämmöisistä yleisistä teemoista. Aluksi vähän musiikista ja aivoista, mitä nykyään tiedetään aivotutkimuksen kautta siitä, että miten musiikkia käsitellään ja mihin mahdollisesti sen kuntouttava vaikutus sitten aivoissa voi myös perustua. Sitten puhutaan musiikista tämmöisen terveen ikääntymisen näkökulmasta ja lopulta sitten myös neurologisen kuntoutuksen näkökulmasta. Ja keskitytään kolmeen tämmöiseen meille kaikille totta kai valitettavan tuttuun ikääntymiseen liittyvään sairauteen, eli aivoverenkiertohäiriöihin, Parkinsonin tautiin sekä Alzheimerin tautiin. Ja jos teillä tulee tässä jotain kysyttävää, niin säästäkää kysymykset joko lopuksi tai sitten ihan huikatkaa ja kysykää saman tien. Niin. Siis haluaisin ottaa jonkun kuvan, niin saa ottaa kuvia. Juu, saa ottaa kuvia kyllä. Kiitos. Selvä. Eli vähän ylevä tämmöinen johdanto ensin, mitä se musiikki oikeastaan on. No, tämä on tietysti sellainen asia, mitä kirjailijat ja runoilijat ja taiteilijat ovat kautta aikaan tässä kirjoittaneet. Ja tässä on muutamia tämmöisiä yleviä esimerkkejä ajatuksena vähän, että mitä se musiikki voi olla. No, musiikki puhuu, kun sanat eivät riitä. H.C. Andersen on näin aikanaan sanonut. Ja Tolstoi taas on esittänyt, että musiikki on tunteiden pikakirjoitusta. Victor Hugo on sanonut, että musiikki ilmaisee sen, mitä ei voi sanoa, että mistä on mahdotonta olla hiljaa. Ja Rolling Stonesin Keith Richards taas on sanonut, että musiikki on kieli, joka ei puhu tietyllä sanoilla. Se puhuu tunteella, ja jos se on luissa, se on luissa. If it's in the bones, it's in the bones. Ja näitä kun vähän peilaa toisiinsa, niin käy aika nopeasti selville se, että musiikki, emootiot on ehkä se semmoinen niin kuin täysin erottamaton parivaljakko toisistansa. Ja tätä myöskin sitten niin kuin moderni aivokuvantamistutkimus tietenkin osoittaa enemmässä väärin se, että nimenomaan se musiikin kaiken vaikutuksen tausta lopulta palautuu siihen meidän tunteiden käsittelyyn ja palkitsemusjärjestelmään. No mutta mitä tiedetään sitten, että missä se musiikki aivoissa tavallaan sijaitsee? Tämä on ehkä vähän hassu kysymys, jos ajatellaan, että sillä pitäisi olla joku tietty paikka siellä, mutta tästä ajatuksesta ehkä se oli 90-luvulla tämä tutkimus lähti käyntiin, kun pyrittiin vähän erilaisilla aivokuvantamismenetelmillä alkaa kartoittaa sitä, että mitkä eri yksittäiset aivoalueet sitten osallistuu äänen käsittelyyn ja taas sitten aina korkeamman ja korkeamman tasoisten äänipiirteiden käsittelyyn ja lopulta sitten musiikkiin. Niin lähtökohta tässä on tietysti se, että musiikki on ääntä. Eli musiikki aktivoi meidän aivoissa tietysti näitä kuuloalueita. Eli ääni kun kulkeutuu korvasta sisään, se menee meidän talamukseen ja sieltä sitten kulkeutuu aivoruman kautta talamukseen ja sieltä sitten kulkeutuu meidän kuuloaivokuorelle. Se varmaan pointerista on hyötyä tänään, että varmasti näy. Ja tämä nouseva kuulorodasto sitten käsittelee kaikkia peruspiirteitä, mitä me siitä kuultavasta informaatiosta poimitaan. Eli äänen taajuutta, kestoa, voimakkuutta, tulosuuntaa, tämän tyyppisiä peruspiirteitä, mitä tietysti on kaikille kuuloinformaatiolle yhteistä, kuten myös puheelle. No, se, mikä tekee musiikista musiikkia, on tietenkin se, miten yksittäiset äänet sitten muodostaa semmoisen jatkuvan tavallaan kokonaisuuden, joka seuraa sitten semmoista tiettyä musiikillista rakennetta tai syntaksia. Eli musiikin tämmöisiä korkeampia piirteitä, kuten melodiaa, rytmiä, intervallirakenteita, harmoniaa, tämän tyyppisiä asioita käsitellään sitten semmoisessa aika laajassa verkostossa, joka ulottuu sitten sieltä meidän kuuloaivokuorelta aina sitten useille eri ohimolohkon alueille, siellä etupuolella ja takapuolella, myös päälläkin lohkolle, premotoriselle aivokuorelle sekä sitten tuonne alempaan otsalohkopoimuun, jossa erityisesti nimenomaan musiikin rakennetta käsitellään muun muassa Broca'n alueella sekä sitten oikealla aivokuorella samalla alueella. Ja
tämä järjestelmä oikeastaan antaa meidän kuulla sen musiikin musiikkina, eli se vastaa siihen kysymykseen, että mitä tämä musiikki oikeastaan niin kuin kertoo itsessään niin kuin sarjana vaan vaihtuvia ääniä. No, musiikki liittyy hirveän voimakkaasti meidän työmuisti- ja tarkkaavuusjärjestelmään aivoissa, eli me tarvitaan se jonkinnäköinen liima, joka liimaa ne perättäiset sävelet toisiinsa, ja se on nimenomaan tämä meidän työmuisti- ja tarkkaavuusjärjestelmä. Musiikki, kun on sarja perättäisiä ääniä, niin tavallaan tämä on se mekanismi, joka tavallaan mahdollistaa sen semmoisen yhtenäisen havaintokokemuksen siitä, että mitä me koko ajan kuullaan. Ja tähän liittyy sitten tämmöisiä hyvin keskeisiä alueita tuolla pihtipoimun etuosassa, meidän etuotsalohkolla useilla eri alueilla, alaosassa ja tuossa ulkosivuosassa sekä sitten päälläkin. No sitten musiikki on tietysti sellainen, joka liittyy meidän pitkäkestoisen muistin toimintaan hyvin vahvasti. Musiikin tuttuus, se, että me ollaan kuultu kappale aikaisemmin, on hirveän tärkeä myös sen emotionaalisen merkitsevyyden kannalta. Eli me käytännössä tykätään kuunnella kappaleita, mitä me ollaan aikaisemminkin kuultu. Ja musiikki tällä tavalla liittyy sitten hyvin voimakkaasti meidän autobiografisen muistiin, eli tämmöisen elämänkerrallisen muistin toimintaan sekä myös episodisen muistin, eli tapahtumamuistin toimintaan. Ja kun me kuullaan joku musiikkikappale, me aika nopeasti vähän niin kuin automaattisesti poimitaan semmoisia omakohtaisia muistoja ja kokemuksia, mitä se kyseinen musiikkikappale on meille sitten aina niissä tärkeissä elämäntilanteissa sitten herättänyt. Ja tähän liittyy tämmöisiä klassisia muistikeskuksia, hippokampus muun muassa tuolla syvällä aivoissa sekä sitten tämmöisiä rakenteita kuin prekuneus ja kulmapoimu tuolla päälakilohkon sisä- ja ulkopinnoilla, että liittyy nimenomaan episodiseen muistiin. Myös sitten etuotsalohkon sisäosan alueita sekä näitä keskimmäisen ohimolohkopoimun alueita tähän liitetään paljon. No, musiikki on myöskin rytmiä ja liikettä hyvin voimakkaasti. Meillä on luontainen taipumus ihan puolivuotiaasta vauvasta lähtien niin jaksottaa meidän liikkeitä musiikin rytmiin. Se on vähän niin kuin semmoinen automaatio, millä me oikeastaan voidaan pitää. Tässä mielessä musiikki liittyy hyvin vahvasti kaikkiin motoristen aivoalueiden toimintaan, lähtien ihan tuolta tyvitumakkeiden motorista osista sitten pikkuaivoihin ja meidän otsalohkon motorismin ja premotorisen aivokuoreen. Ja jos me jollain tavalla tuotetaan musiikkia, me lauletaan, soitetaan soitinta, tanssitaan, ihan vaan taputetaan rytmiä, niin tietysti tämä järjestelmä sitten toimii paljon voimakkaammin. Mutta pelkästään ihan musiikin kuuleminenkin jo, ilman että me sen mukaan yhtään liikutaan, niin aktivoi ihan puhtaasti motorisia alueita myöskin aivoissa. Ja tämä on esimerkiksi hyvin tärkeää, kun puhutaan sitten vaikka musiikin käytöstä, vaikka kävelykyvyn kuntoutuksessa, kun tuossa myöhemmin Parkinsonin taudin ja aivoverenkiertohäiriöiden yhteydessä tulee esiin. Ja yksi tärkeä kysymys tähän tuottamiseen liittyy myöskin sitten tämmöinen kuin laulaminen. Eli laulaminen on hirveän vanha tämmöinen evolutiivinen keksintö, jota ajattelee, että se on jo kehittynyt noin 200 000 vuotta sitten ennen meidän puhekyvyn syntyä. Aivoissa laulamisella on hyvin tämmöinen voimakas neurobiologinen perusta, jota on sitten pyritty myös toiminnallisella magneettikuvauksella kartoittamaan, että missä liittyy semmoisia laulamiseen erityisesti olevia keskuksia aivoissa. Ja tämmöinen yleinen tutkimus, mikä monissa tutkimuksissa on saatu se, että periaatteessa sekä puhetta että laulua käsitellään aivoissa aika voimakkaasti bilateraalisesti, eli molemmilla aivopuoliskoilla, vasemmalla ja oikealla puolella. Mutta siinä on semmoinen pieni ero, että nimenomaan laulu on näistä ehkä se semmoinen bilateraalisempi, eli se aktivoi niitä sekä vasemman että oikean aivopuoliskon ohimolohkon ja otsalohkon alueita, jotka vastaa nimenomaan siitä havaitsemistuottamispuolesta yhdessä. Ja tämä ilmiö on ehkä semmoinen, mikä sitten taas on tärkeää, kun puhutaan musiikista vaikka afasian kuntoutuksessa tuossa myöhemmin, eli kuinka laulamista voidaan hyödyntää puheen kuntoutuksessa. No sitten on tietysti tämä vähän viimeisimpänä, mutta ei lainkaan vähäisempänä tämä emotionaalinen puoli, eli musiikin herättämät emotiot ja mielihyvä. Eli tiedetään nykyään se aika hyvin jo, että musiikki on meille tietyssä mielessä semmoinen huume aivojen kannalta, eli se aktivoi tätä samaa niin kuin palkitsemisjärjestelmää, mitä kaikki muutkin nautinnolliset aineet, ruoka, seksi, mikä tahansa muu, mitä me koetaan. Ja tähän liittyy sitten hyvin voimakas tämmöinen, tämä näkyy näitä värikkäitä oranssia palloja tuolla syvällä aivoissa, nimenomaan tämmöinen mesolimpisen järjestelmän toiminta, eli tuolta aivorungosta aina sitten useille tämmöisille fylogeneettisesti hyvin vanhoille aivoalueille, kuten amygdalaa sekä tänne orbitofrontaaliselle aivokuorelle sitten kulkee tämmöiset yhteydet, jota kautta me sitten koetaan musiikki nimenomaan palkitsevana ja miellyttävänä. Ja tämä on oikeastaan yksi semmoinen niin kuin tärkeä mekanismi sille, että miksi musiikki voi kuntouttaa. Eli lähtökohtaisesti, niin kuin tuossa nähtiin, niin siellä oli
aivot piirretty täyteen palloja, eli musiikin prosessointi aivoissa on hirveän laaja-alasta, ei ole olemassa mitään semmoista yhtä keskusta, missä sitä käsiteltäisiin, ja hajautettua myöskin, eli tapahtuu useilla alueilla samanaikaisesti, ja siihen liittyy monet tämmöiset tunne- ja vireystilaa säätelevät neurokemialliset järjestelmät, joista merkittävin on tämä dopamiiniin pohjautuva tämmöinen mesolimpinen dopamiinirasti, joka siis kulkee täältä aivoruumiosta aina sitten meidän etuotsalohkoon. Eli tästä puhutaan aivojen mielihyväjärjestelmänä, ja tämä on nimenomaan se ehkä semmoinen keskeinen mekanismi, mikä säätelee sitä, että mikä hyöty meillä musiikista sitten tulee. Myös ihan sitten ihan peruskuntoutuskäytössä. No, tämän lisäksi sitten on muita tämmöisiä fysiologisia mekanismeja myös, mihin musiikki liittyy voimakkaasti aivoissa. Musiikki vaikuttaa hypotalamuksen aivorukon kautta meidän autonomisen hermoston toimintaan, eli esimerkiksi musiikin rytmi on sellainen, joka hyvin voimakkaasti säätelee meidän vaikka sydämen sykettä tai hengitystahtia. Eli kun me kuullaan rauhoittavaa musiikkia, se auttaa laskemaan meidän sykettä, laskee hengitystahtia ja verenpainetta. Ja sitä kautta sitten auttaa meitä myöskin rentoutumaan ja rauhoittumaan. Ja toisaalta sitten taas nopeatempoinen musiikki auttaa sitten nostamaan näitä ja piristämään myös meitä sitä kautta. Eli musiikki on hyvin voimakkaasti meidän vireystilajärjestelmään yhteydessä tai järjestelmän kautta. No sitten musiikki liittyy myös tämä rauhoittava vaikutus meidän stressisäätelyjärjestelmään. Tämä niin sanottu HPA-akseli, joka kulkee tuolta hypotalamuksesta aivorysäkkeen kautta lisämuronassa aivokuorella ja sitten sitä kautta säätelee kortisolin eritystä, joka on se tämä meidän stressihormoni. Niin tiedetään se, että rauhoittava musiikki aika tehokkaasti laskee myös meidän kortisolitasoja ja auttaa meitä palautumaan psyykkisestä stressistä. Eli tämä on yksi keskeinen mekanismi myös. Ja sitten on tietysti tämä vähän niin kuin tämmöinen nettovaikutus, eli jos mietitään vaikka aivoverenkiertohäiriön kannalta, jossa tietty osa aivoista sitten verenkierto katkeaa sieltä ja syntyy paikallinen kudostuho ja sitä kautta aivovaurio, niin se paljonko siellä aivoissa sitten on käytössä semmoista niin kuin, vähän niin kuin kapasiteettia jäljellä niillä säilyneillä alueilla on sitten sellainen, joka ratkaisee sitten sieltä kuinka hyvin toipuu. Ja sitä kautta sitten niin kuin tietysti tulee tärkeäksi niin kuin stimuloida aivoja mahdollisimman laaja-alaisesti, eli mitä enemmän voidaan niitä säästyneitä aivoalueita sitten jollain tavalla aktivoida, niin sitä tehokkaampaa todennäköisesti myös se toimiminen on. Ja musiikki, kun on näin laajalti aivoissa levittäytynyt, niin voidaan ajatella, että sillä on tämmöinen niin kuin verenkiertoa lisäävä vaikutus sitten, joka itsessään voi olla puhtaasti näin niin kuin neuroplastista, eli aivojen toipumista muokkaavaa. No sitten toinen syy, miksi musiikki voi olla erityisen kuntouttava, on se, että tosiaan tiedetään se, tämmöistä muusikkoustutkimuksesta se, että musiikin harrastaminen säännöllisesti ja pitkäjänteisesti niin on tietenkin hirveän tärkeä aivojen rakenteen ja toiminnan muokkaamisen kannalta. Eli on valtava määrä tutkimusta tehty muusikoilla tai erikäisillä lapsilla, joille on annettu sitten vaikka vuoden verran musiikkitunteja ja katsottu vähän, että minkä näköisiä muutoksia aivoissa tapahtuu sen aikana. Niin pystytty osoittamaan aivoissa aika laajat erityyppisiä muutoksia, mutta tosiaan se musiikin harrastaminen liittyy. Näitä löytyy erityisesti aivojen näiltä kuuloalueilta, eli on havaittu tutkimuksessa se, että muusikkojen tai musiikkia harrastaneiden ihmisten kuuloaivokuori saattaa tietyllä tosi laajempi. Myös sitten muut ohimolohkon taka- ja alaosat saattaa myöskin laajentua sen harrastamisen seurauksena. Ja myös sitten tämmöinen konnektiivisuus siellä aivoissa, eli näiltä ohimolohkolta sitten vievien ja tuovien yhteyksien määrä sitten saattaa myös kasvaa sen harrastuksen seurauksena. Vastaavia muutoksia nähdään myöskin sitten otsalohkolla siellä motorisilla aivoalueilla. Nimenomaan jos on soittamisharrastuksesta erityisesti kysymys, niin tiedetään se, että nimenomaan nämä tietyt niin kuin tuntoaivokuoren ja motorisen aivokuoren alueet, jotka on sen soittamisen kannalta erityisen tärkeitä, niin näissä sitten tämmöisiä samantyyppistä laajentumista ja myös tätä konnektiivisuuden lisääntymistä saadaan sitten tavallaan. Mutta myös sitten näiden kuulo- ja motoriikan lisäksi myös sitten ihan tämä muu kognitio, eli se meidän tarkkaavuus ja muisti, toiminnan ohjaus, tämmöiset otsalohkojen säätelemät tärkeät toiminnot. Myös näissä nähdään sitten se, että muusikoilla sitten saattaa tietyt osat nimenomaan tuosta otsalohkon alaosasta laajentua sitten sitä yhteyksiä niille alueille sitten muodostua enemmän. Kolmas syy, mikä on mielestäni lopulta se tärkein ehkä sitten, että musiikki on kumminkin niin kuin sisäisesti, siinä on jotain semmoista hauskaa ja motivoivaa, mikä saa meitä sitten yrittämään ja auttaa meitä motivoimaan siihen kuntoutumiseen. Se on aika rankkaa homma tietysti, kun harjoitellaan puhetta tai liikettä uudelleen. Ja nimenomaan tämä motivoiva osuus musiikissa itsessään mun mielestä on semmoinen oma tärkeä komponentti. Se on aika vaikea ehkä mitata tietysti ja vaikeaa niin kuin määritellä, mitä se tarkalleen ottaen on, mutta
se on se kaiken tavallaan niin kuin ytimessä, kun puhutaan musiikista kuitenkin. No sitten vähän musiikista ja ikääntymisestä seuraavaksi. Eli taas kerran on hirveän paljon tutkimusta siitä, missä on pyritty selvittämään, että miten ylipäätänsä ikääntyneet seniorit kokevat sitten musiikin usein. Ja esimerkiksi haastattelu- tai kyselytutkimuksessa tiedetään se, että valtaosa pitää musiikkia tärkeänä elämässä, eli ei ole mitään semmoista kultaista nuoruutta, jos mietitään sitä musiikin vaikutuksia ja merkittävyyttä, vaan nimenomaan se musiikin rooli yleensä säilyy läpi elämän. Ja vielä tietysti sitten noille vanhusvuosille saakka. Yleensä on aika paljon näyttöä siitä, että musiikkiaktiviteetit, niillä on tämmöinen emotionaalinen positiivinen vaikutus, eli ne vaikuttaa psyykkiseen hyvinvointiin vähentämällä masentuneisuutta ja ahdistuneisuutta sekä myös ylläpitää semmoista itsetuntoa, osaamista ja itsenäisyyden kokemusta, jotka tietenkin on sitä niin kuin hyvän ikääntymisen avaintekijöitä. Tässä on yksi esimerkki vaan, tässä väläyttelen tämmöisiä yksittäisiä tutkimuksia aina välillä. Muutama vuosi, jo 5 vuotta takaperin tehtiin Briteissä tämmöinen ensimmäinen satunnaistettu kontrolloitu tutkimus, eli tämmöinen kliininen tutkimus samalla tavalla kuin lääkkeitä tutkitaan, niin tämmöistä RCT-tutkimusta tehdään myös sitten interventioista. Ja tässä tapauksessa kuorolaulusta, eli katsottiin ihan terveellä ikääntyneellä, että kuinka 3 kuukautta kuorolaulua vähintään pari kertaa viikossa harrastettuna, niin mitä hyötyä sillä sitten saattaisi olla yleisesti ihan tämmöisen psyykkisen hyvinvoinnin kannalta. Ja tässä sitten havaittiin, että verrattuna siihen, että ei ole mitään tämmöistä muuta erityistä tarjolla, niin nimenomaan sitten se psyykkiseen hyvinvointiin liittyvä elämänlaatu parani näillä kuorolaulajilla sekä sitten masentuneisuus ja ahdistuneisuushoidelu väheni myöskin. Ja tässä oli kyseessä ihan terveet 75-vuotiaat ja sitä vanhemmat ihmiset. Pystyttiin myös osoittaa se, että tämmöinen lauluinterventio oli kustannustehokasta, eli ne punnat, mitä tähän sitten laitettiin, niin ne maksoi itsensä takaisin sen hyödyn kautta. Oli siinä myös merkittävä, että oli kuitenkin ensimmäinen tällainen tutkimus, mitä on koskaan nyt musiikista silleen, tai kuorolaulusta nimenomaan julkaistu ihan terveellä ikääntymällä. No, säännölliset musiikkiharrastukset, varsinkin semmoiset, jotka niin kuin saa meidän aivoja mahdollisimman paljon aktivoituneeksi ja liikkeelle, sitten laulaminen, instrumentin soittaminen ja tanssiminen, on myös sitten yhdistetty parempaan tarkkaavaisuuden säätelyyn, toiminnan ohjaukseen, muistiin ja kielellisiin kykyihin ikääntyneillä. Tässä yksi semmoinen aika merkittävä esimerkki, taas itse asiassa Briteissä tämmöinenkin tutkimus tehtiin jo yli 15 vuotta sitten ja julkaistiin johtavassa lääketieteen lehdessä, eli New England Journal of Medicineissa taannoin. Eli tässä pyrittiin sitten seuraamaan ihan terveitä yli 75-vuotiaita kääntyneitä 5 vuoden ajan ja katsottiin, että kuinka moni siinä 5 vuodessa sitten sairastui dementiaan sen aikana näistä noin 500 osallistujista, ketä tässä oli. Ja sitten laskettiin sitten semmoisia riskisuhteita sen välillä, että kuka sairastui ja mitä sitten nämä henkilöt harrasti ihan omassa arkielämässään siinä seurannan alkuvaiheessa. Eli mitä oli semmoisia yleisiä vapaa-ajan aktiviteetteja, mitä heillä oli. Ja tässä oli 4 tämmöistä erilaista harrastusta, jotka oli yhteydessä siihen pienempään tilastolliseen riskiin sairastua dementiaan. Oli lautapelien pelaaminen, lukeminen, musiikki-instrumentin soittaminen ja tanssiminen. Eli näyttäisi, että nimenomaan semmoiset hyvin laajasti niin kuin motorisesti ja kognitiivisesti stimuloivat musiikkiaktiviteetit voi olla hyödyllisiä myös tämmöisessä niin kuin preventiivisessä, eli ennaltaehkäisevässä mielessä. Eli tiedetään, että tämä on semmoinen mantra, mitä hoitaan usein se, että niin kuin aivoja tulee käyttää ikääntyessä, ja nimenomaan niin kuin tässä mielessä musiikki voi olla äärimmäisen hyvä tapa siihen. No, vähän meidän omaa tutkimusta myöskin. Eli meillä tällä hetkellä meneillään tämmöinen seurantatutkimus tuolla Helsingin alueella pääkaupunkiseudulla. Nimeltään SEKU, seniorivuoro seurantatutkimus, jossa pyritään sitten 3 vuoden ajan seuraamaan tämmöistä noin 160-200 ihmisen kohorttia, josta sitten osa laulaa säännöllisesti seniorikuorossa siellä. Ihan tämmöisestä harrastelutyöväenopistotason kuoroista on kysymys. Eli hyvin matalan kynnyksen tämmöistä laulamista, missä nyt se tietenkin niin kuin pyritään laulamaan mahdollisimman hyvin, mutta se ei ole absoluuttinen tavoite olla mikään superlaulaja. Ja sitten meillä on semmoinen verrokkiporukka, mikä sitten ei harrasta kuorolaulamista, mutta sitten jolla on paljon muita samalla tapaa sosiaalisia aktiviteetteja myöskin. Ja heitä sitten joo, tutkitaan erilaisilla kyselylomakkeilla, missä katsotaan emotionaalista hyvinvointia, sosiaalisia suhteita, elämänlaatua. Neuropsykologisella testeillä, missä nimenomaan muistia, keskittymiskykyä, toiminnanohjausta arvioidaan sekä sitten aivoin tämmöisellä elektroenkefalografiatutkimuksella myös sen lisäksi.
Ja tässä ollaan nyt tällä hetkellä siinä tilanteessa, että meillä on tuloksia nyt näistä alkumittauksista, eli silloin katsottiin siinä ihan niin kuin seurannan alussa silloin vuonna 2017 ja 2018 kerätystä aineistosta, että miten nämä kuorolaulajat sitten eros näihin, jotka näihin verrokkeihin, jotka ei siis harrasta kuorolaulua. Ja siellä muutamia mielenkiintoisia havaintoja oli. Ensinnäkin nämä kuorolaulajat, heillä oli parempi suoriutuminen tämmöisessä kielellisessä toiminnanohjaustehtävässä, jossa katsottiin sanasujuvuutta, kuinka paljon pystyy tuottamaan vaikka tietyllä kirjaimilla alkavia sanoja mahdollisimman nopeasti. Semmoinen hyvin klassinen otsalohkotoiminnan mittari, mitä neuropsykologiassa usein käytetään. Ja tässä kyselylomakkeessa taas näkyy sitten, että heillä myös oli enemmän tämmöistä itse koettua sosiaalisuutta, nimenomaan tämmöistä sosiaalista integroitumista tai yhdistymistä, ja koki enemmän semmoista yhteyttä muihin ihmisiin sen oman harrastuksensa kautta, ja varsinkin semmoiset kuorolaulut, jotka oli yli 10 vuotta harrastunut, heillä tämä puoli sitten korostui enemmän. Ja mielenkiintoista oli myös tämä, että semmoiset, jotka oli aloittanut sen harrastuksen aika verrattain myöhään, siis keski-iässä tai vanhuusiällä, niin ja oli alle 10 vuotta harrastunut, niin meillä myös sitten tämmöinen terveyteen liittyvä elämänlaatu, he kokivat sen parempana kuin muut. Joka ehkä kertoo sitten siitä, että monet, ketä aivoistansa haluavat pitää huolta ja nauttia niistä eläkepäivistä, niin he ehkä hakeutuu sitten monesti tämän tyyppisten harrastusten pariin. Tämä ehkä kertoo myös siitä. No korona meillä hieman tämän tutkimuksen ikävä kyllä katkaisi silloin viime syksynä, mutta tässä kuitenkin saatiin osallistua ja seurattu ainakin pari vuotta ja 3 vuotta osaakin. Tällä hetkellä sitten tuloksia vielä analysoidaan nyt sitten, että voisiko siitä olla myös tämmöistä pitkäkestoista hyötyä, joka tietenkin olisi se kaikista hienoin nähdä se, että kuinka 3 vuoden aikana jo kenties voidaan nähdä semmoisia muutoksia sen neurokognitiivisen ikääntymisen kannalta. No sitten vähän musiikista ja ADHD:stä, niin ympärinkertohäiriöistä seuraavaksi. Tässä näkyy vähän tämmöistä tilastoa siitä, että miten ylipäätänsä aivoverenkiertohäiriöt tällä hetkellä maailmassa niin kuin vaikuttaa. Tässä nyt tämmöisiä avainlukuja on tuossa myös tämmöinen kuin 78%, joka kertoo siitä, että kuinka paljon aivoverenkiertohäiriöiden yleisyys on kasvanut vuodesta 90 vuoteen 2016. Ja on ihan valtava luku, kun ajattelee kansantaloudellisesti ja terveydellisesti tätä. Eli liittyy vahvasti väestön ikääntymiseen, eli ikääntymisen myötä vaikka hoitomuodot kehittyy ja elämäntavat kehittyy, meillä nykyään pystytään hallitsemaan jo verensokeria ja kolesterolia ja tällaisia riskitekijöitä paljon paremmin, mutta silti se pelkästään se ikääntyminen itsessään jo saa aikaan tämän aika valtavan muutoksen, että kuinka yleistä on nykyään sairastua aivoverenkiertohäiriöön. Ja myös sitten jos katsoo tämmöisiä DALYja, eli Disability Adjusted Life Years, joka kertoo siitä, että kuinka paljon ikään kuin elämänlaatu laskee niinä se tavallaan sairastumista niin kuin seuraavina vuosina tai sen loppuelämän ajan, niin näissä niin kuin nähdään se, että tässä sinisellä on piirretty näin, mitkä liittyy sitten aivoverenkiertohäiriöihin ja sitten muilla väreillä sitten sellaista liittyy muihin tämmöisiin neurologisiin häiriöihin, niin varsinkin täällä sitten myöhemmin ikääntyessä niin valtaosa käytännössä tämmöisestä elämän niin kuin elämän haittaavista tekijöistä sitten aiheutuu nimenomaan AVH:sta. Kyseessä on valtava asia. Suomessa myöskin niin kuin ennustetaan niin kuin kaikkialla muuallakin Euroopassa ja maailmalla, että aika paljon sairastuvuus kasvaa. Keskimäärin Euroopassa ennustetaan, että vuodesta 2015 vuoteen 2035 noin 34% enemmän ihmisiä sairastuu ja hoidon kustannukset tietysti on valtavat. Eli tämmöisiä interventioita tarvitaan, tapoja tukea toipumista ja kuntoutumista, ja musiikki on tässä ollut semmoinen yhtenä niin kuin työkaluna, mitä myös sitten on tutkittu kohtalaisen paljon nyt. Ihan siihen asti, että siitä nyt voidaan tehdä tämmöisiä meta-analyysejä. Tässä on yksi tämmöinen tuosta Cochrane-katsauksista poimittu aika tuore, pari vuotta sitten päivitetty, missä katsottiin erilaisten musiikki-interventioiden vaikutuksia. Ja oikeastaan se, mistä nyt tiedetään tällä tasolla niin kuin eniten, että niin kuin meta-analyysit aina kertoo siitä, että useampi tutkimus on antanut saman tuloksen ja se tulos on sitä kautta sitten vähän niin yleistettävämpi ja luotettavampi kuin sitten vain yksittäisessä tutkimuksessa. Niin, tämmöinen rytminen auditiivinen stimulaatio eli RAS-kuntoutus on sellainen niin kuin musiikkipohjainen menetelmä, mistä nykyään voidaan sanoa, että sillä on jo tämmöistä niin kuin keskiasteen vaikuttavuutta sitten tämmöisellä kielellä, kun tämä kääntää. Eli RAS on yksinkertaisesti sitä, että harjoitellaan kävelyä musiikin tahtiin tai sitten metronomin tahti. Eli niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, meillä on luontainen taipumus ottaa askelia ja jaksottaa meidän liikkeitä sen tasaisen
rytmin kautta, mitä musiikissa hyvin voimakkaasti tulee. Ja tästä on havaittu, että siitä on hyötyä nimenomaan sitten kävelykyvyn kuntoutuksessa. Katsotaan ihan tämmöisiä erilaisia parametreja siinä kävelyssä, kuten vaikka kävelyn nopeutta tai sitten kiihtyvyyttä tai askelpituutta, niin näissä tiedetään se, että siitä tosiaan saattaa olla hyötyä. Tätä tiedettä käytännössä jonkin verran hyödynnetään ihan normaalissa fysioterapiassa aivokertohäiriön yhteydessä, eli monet fyssarit saattaa laittaa musiikkia taustalla ihan sen takia, että se auttaa nimenomaan sitten saamaan sen, sen ajallisen informaation sitten sen musiikin tahdin kautta siihen mukaan. No, laulaminen on sitten toinen semmoinen hirveän mielenkiintoinen teema, mitä tosiaan on jo 70-luvulta saakka oikeastaan niin kuin esitetty, että siitä voisi olla hyötyä afasian kuntoutuksessa. Eli silloin oikeastaan ensimmäisiä tutkimuksia tuli siitä, että afasian potilaalla usein saattaa se kyky tuottaa sanoja laulamisen kautta säilyä. Myöskin semmoisessa tilanteessa, jolla he välttämättä pysty paljonkaan yksittäisiä sanoja puheessa tuottamaan, mutta silti yllättävän hyvin myös sitten, että laulaa. No meillä on yksi esimerkki ihan meidän omasta tutkimuksesta. Meillä on tällä hetkellä meneillään tuolla myös semmoinen afasiapotilaiden kuorolauluinterventioprojekti tuolla Helsingissä. Ja siinä yhteydessä me ollaan myös kiinnostuneita ihan selvittää, että mitkä aivomekanismit voi selittää sitä, miksi joku afasia, vaikeastikin afasiasta kärsivä, saattaa silti vielä pystyä sitten tuottaa puhetta laulamisen kautta. Tässä on yksi esimerkki rouvasta, jolla tässä näkyy punaisella piirrettynä, missä hänellä on vaurio tuolla aivoissa. Eli kyseessä on hyvin vaikea-asteinen afasia hänellä. Ihan yksittäisiä sanoja hän tämä rouva pystyy tuottamaan. Ja tässä seuraavassa kuullaan, kun hän koittaa kertoa, mitä tässä kuvassa näkyy. Niin, se on... Taas uudestaan. Niin, puu. Se on... Eli hän on hyvin vaikea anomia, eli tämän nimeämisvaikeus. Hän pystyy tuottamaan hyvin yksittäisiä sanoja. Tästä kuvasta hän pystyy sanomaan, että siinä on puu, ei yhtään mitään muuta. Tässä tämä sama rouva laulaa ulkomuistista Jaakko Kulta. Jaakko Kulta, Jaakko Kulta, Ireio. Ja hän muistaa sen aivan sanalta sanaan alusta loppuun. Tietenkin on kysymys siitä, että se on semmoinen ulkoa opittu kappale, mikä tietenkin vähän samaan tapaan kuin niinku afasiapotilaat, joista pystyy joskus kiroilemaan tai tuottaa tämmöisiä automatismeja, silleen niinku tämmöisiä sananlaskuja tai muuta, jotka on semmoisia vähän niinku yliopittuja, mutta on siinä kyllä hirveän vahva se kontrasti, että niinku se spontaani puhe ei välttämättä onnistu lainkaan, mutta sitten laulamisen kautta pystyy sitten ainakin jotain tuttuja sanoja sitten palauttamaan. On kuvitella vaan, mikä motivoiva tunne tälle potilaan tälle ihmiselle. Kyllä, se, joo. Että hän tunnistaa, että hän saa jonkun asian. Sehän se on. Se on monille siis, se on psyykkisesti hirveän tärkeä semmoinen hallinnan tunne tulee siitä, kun niin kuin periaatteessa ei se välttämättä alussa auta sitä puheen tuottamista, mutta se, että tavallaan ymmärtää se, että ei ole enää mykkää. Pystyy jollain tavalla kuitenkin jotain kautta saamaan niitä sanoja ulos. Ja se on semmoinen, mitä itse asiassa joo, pitäisi mun mielestä niin kuin alkuvaiheen kuntoutuksessa ehkä korostaa sitä niin kuin tavallaan ihan vaan kannustaa, että kokeilta, pystytkö laulamaan vielä. Ja nimenomaan alkaa tämmöistä tutuista kappaleista. Joo. Onko se kuitenkin kyseessä se, että on joku niin sanottu ulkoa opittu, jota voidaan toistaa, että ei voi tavallaan semmoista tilannetta, joka syntymässä, että mä haluaisin nyt laulaa kuuloa. Joo. Ei pysty tuottamaan laulaa. No mä menen eteenpäin, mä vastaan sun kysymykseen juuri tässä seuraavassa oikeastaan. Eli joo, tietysti tässä on kysymys automatismeista, jos puhutaan näistä kappaleista, mutta tämän ympärille, tämän ilmiön ympärille on tietenkin koidettu rakentaa myös sitten semmoista niin kuin kuntoutusmenetelmää, jota sitten voidaan käyttää. Tässä käytetään tämmöistä nimittäistä melodinen intonaatioterapia. Eli siinä ajatus on nimenomaan se, että lähdetään liikkeelle semmoisista niin kuin toiminnallisista fraaseista, kuten vaikka, että anteeksi tai saisinko kahvia tai tämmöisiä lyhyitä sanoja, ja harjoitellaan niitä sitten silleen niin kuin vaan semmoisen yksinkertaisen melodisen linjan kautta, missä on pari kolme eri äänenkorkeustasoa ja semmoinen sama toistuva melodia, missä useimmiten se ensimmäinen tavallaan tavu on painotettu tai nousee korkeammalta. Ja sitä kun niin kuin harjoitellaan monta kertaa laulamalla ja sitten potilaat usein saa sen tuotettua, jos heillä on tämä säilynyt, kun niin kuin valtaosalla apatikoista on. Ja sitten pikkuhiljaa aletaan sitten feidaamaan sitä laulamista pois. Eli koitetaan muuttaa sitä puheen prosodia tai sitä tuottamista siltä, että se kuulostaa enemmän puheelta kuin laulamiselta. Ja sitten lopulta tavallaan niin kuin koitetaan tehdä siitä semmoinen vähän niin kuin
mielen sisäinen skeema siitä laulamisesta. Eli henkilö saattaa niin kuin kuvitella, että hän laulaa, mutta sitten hän lopulta koittaa tuottaa sen sitten mahdollisimman paljon puheena ulos. Ja tästä on tosiaan niin kuin jonkin verran tutkimusta tästä melodisesta intonaatioterapiasta jo tullut 70-luvulta saakka. Että se on niin kuin tämmöisenä niin kuin hyvin intensiivisenä yksilökuntoutusmuotona, missä puhutaan sadoista tunneista, mitä sitä harjoitellaan, niin sillä voidaan oikeasti parantaa semmoista toiminnallisten fraasien niin kuin tuottamiskykyä. Että löytyy sitä semmoista niin kuin kommunikaatiotyökaluja siihen arkeen sitten vähän enemmän. Ja useimmiten just nimenomaan semmoisilla henkilöillä, joilla on hyvin vaikeastinen afasia, ja joilla puheterapia, tavallinen puheterapia ei toimi, niin semmoisella tästä vielä saattaa olla sitten hyötyä. Mutta tosiaan niin kuin laulamisessa on aika monia eri tasoja, jotka voi tuottaa, auttaa sitä puheen motorista tuottamista. Eli ylipäätänsä se, että kun me lauletaan, me usein tuotetaan hitaammin puhetta verrattuna siihen, että me puhuttaisiin normaalisti. Oliko sulla vielä kysymys? Joo. Joo. En ihan varma, minkä tyyppistä häiriöstä tässä yhteydessä puhut, mutta... Joo, no siis, no jos puhutaan vaikka autismikirjon häiriöistä, pieni lapsi ei, joo. Ihan tämmöisestä mutismista tai muusta sitten, että on valikoiva puheentuoton häiriö. No mä, tutkimusta ei hirveästi tosta niin kuin tämmöisestä selektiivisestä mutismista ole, mutta taas autismikirjossa sitten on aika paljon. Eli tämmöisillä autisteilla, jotka ei välttämättä pysty kommunikoimaan hirveästi yksittäisillä sanoilla tai puheella, niin heille on kehitetty vähän samantyyppinen niin kuin menetelmä kuin MIT, tämä melodinen intonaatioterapia, jossa on se sama perusajatus, että nimenomaan niin kuin laulamisen ja sitten niin kuin yksi keskeinen elementti tuossa myöskin, että tahdistetaan sitä tavallaan rytmiä sitten niin kuin taputtamalla terveellä kädellä. Kyllä, joo, nimenomaan sitä se vaatii. Joo, hyviä kysymyksiä. Joo, muutamia tämmöisiä muita tekijöitä, mitkä yleensä laulussa auttaa. Jotain tuottotahdin lisäksi myös sit se, että usein laulamisessa on semmoinen keskeytymätön se äänen tuotto. Eli silloin kun me aletaan laulaa, niin me ei hirveästi pidetä semmoisia nopeita katkoja siinä tuottamissa, mitkä taas on puheelle hyvin tyypillisiä. Ja rytmi tässään auttaa sen ääni ja motorikan ylläpitämisessä tai yhdistämisessä. Ja sitten usein varsinkin tutuissa kappaleissa se melodia toimii, se on siinä ehkä muistihakuvihjeenä myöskin, joka tavallaan auttaa sitä palauttamaan ne siihen melodiakohtaan liittyvät sanat. No, jonkin verran tämmöistä pientä kuvantamistutkimusta on tehty tästä melodisesta intonaatioterapiasta, jossa keskeistä on ehkä nimenomaan taas tämä bilateraalisuus, mistä aiemmin puhuin, eli apaatikoilla, jotka koittaa tuottaa sitä puhetta, niin heillä siis se vaurio löytyy sieltä vasemmalta puolelta niistä puheverkostoista. Ja sitten joissain tutkimuksissa tämmöisessä toimialaisesta magneettikuvausta käyttäen on pystytty osoittaa se, että siellä sitten semmoisen intensiivisen kuntoutusjakson jälkeen saattaa siellä oikealla aivopuoliskolla nimenomaan sitten niin kuin löytyä semmoista niin kuin lisää aktivaatiota sitten, joka voi tukea sitä puheen tuottamista. Eli ajatellaan se, että niin kuin nimenomaan se laulaminen tuo sen, myös sen oikean aivopuoliskon mukaan siihen kuntoutumiseen. Ja ei ole hirveästi muita semmoisia apaisia kuntoutusmenetelmiä, jotka samalla tavalla painottuisi nimenomaan sen oikean aivopuoliskon toimintaan. Ja myöskin sitten niin kuin tietyissä valkeinainen radastoissa, jotka sitten yhdistää näitä otsa-aivolokka-alueita, on pystytty myös osoittamaan, että sillä saattaa olla hyötyä sitten ihan myös sen rakenteen kannalta. No sitten vähän meidän omaa tutkimusta taas, eli me ollaan kiinnostuttu sitten vähän tämmöistä yksinkertaisimmista asioista aikaisemmin, eli ihan musiikin päivittäisen kuuntelun vaikutuksista. Ja tämä sellainen tutkimus aloitettiin jo tuossa noin parikymmentä vuotta sitten, ja ollaan jatkettu tähän päivään saakka. Tämä on tämmöinen vähän vanhempi tutkimus, jossa lähdettiin tutkimaan, että voisiko päivittäisestä ihan oman mielimusiikin kuuntelusta olla AVH-potilaalle hyötyä. Ja 6 kuukauden tämmöinen satunnaista kontrolloitu tutkimus, jossa verrattiin sitä musiikin kuuntelua sitten äänikirjojen kuunteluun tai sitten ihan tavalliseen hoitoon ja kuntoutukseen käyttämällä neuropsykologisia testejä sekä sitten toiminnallisia rakenteellisia aivokuvantamismenetelmiä. Ja se tulos, mikä sitten saatiin, joka meitä kauheasti siinä vaiheessa kiinnosti, oli tietysti se, että tosiaan sillä musiikin kuuntelulla oli hyötyä verrattuna sitten näihin myöskin siihen äänikirjojen kuunteluun ja nimenomaan kielellisen muistin ja tarkkaavuuden suuntaamisen kannalta. Ja nämä nähtiin heti tämän tämmöisen 2 kuukauden interventiojakson jälkeen, eli siinä siis päivittäin, vähintään tuntipäivässä pyydettiin kuuntelemaan vaan sairaalassa ja kotona ollessaan sitten niin kuin CD-tä tai nykyään sitten käydettäisiin sitten jotain Spotifyta tai muuta tämmöistä sitten tämmöisessä tukena.
Ja myös sitten näiden potilaiden itse kokema masentuneisuus sekä sekavuus sen siinä toipumisvaiheessa oli sitten vähäisempää tässä musiikin kuunteluryhmässä kuin muilla. Tässä vähän myös haastateltiin näitä osallistujia, kyseltiin vähän, miltä tämä oli tuntunut, oliko tästä itse omasta mielestänsä jotain hyötyä. Ja havaittiin se, että verrattuna sitten siihen äänikirjojen kuuntelijoihin, nämä musiikin kuuntelijat enemmän raportoi sitä, että tämä auttoi heitä rentoutumaan. Myöskin sitten sai heitä vähän sieltä sängyn pohjalta liikkeelle, vaikutti positiivisesti mielialaan ja valtaosa koki, että siitä oli jollain tavalla hyötyä heidän toipumisensa kannalta. Eli näyttäisi ihan samantyyppisiä kokemuksia heillä itselläänkin olleen, kuin sitten mitä tässä meidän tutkimuksessa saatiin. Ja sitten mielenkiintoista ruvettiin katsoa, että mitä siellä aivoissa, että voiko se pelkästään se musiikin kuuntelu saada aikaan ihan tämmöisiä rakenteellisia muutoksia siellä toipumisessa aivoissa. Ja siitä tosiaan näyttää, eli käyttäen tämmöistä MRI-kuvien analyysimenetelmää kuin vokselipohjainen morfometria, missä katsotaan paikallisia aivoalueiden tilavuuksia ja niissä tapahtuvia muutoksia sitten ajan yli, niin pystyttiin osoittaa se, että nimenomaan näillä musiikin kuuntelijoilla sitten tuolla etuotsalohkon yläosassa niillä säilyneillä alueilla sitten tämä harmaan aineen tilavuus lisääntyi enemmän kuin sitten näillä muilla ryhmillä. Ja tämä sitten korreloi, eli oli voimakkaasti yhteydessä sitten myös siihen parempaan muistin ja tarkkaavuuden ja myöskin kielellisten toimintojen kuntoutumiseen. No tämän lisäksi, joo, sieltä kysymys, joo. Kysymys sitä, kun on aktiivinen äänikirjan kuuntelija, niin mä olen itse ajatellut, että se aktivoi aivoja, kun mä kuuntelen rovainen. Kyllä. Onko se kuuntelen musiikkia niin kuin vain sellaisena taustana? Joo. Mä ajattelen, että se ei niin kuin mun aivoja mitenkään niin kuin stimuloi tai aktivoi. Joo. Joo, mä luulen, että siis tämä oikeastaan oli meidän vähän tämmöinen ennakkoajatus kanssa, että mä ajattelin, että totta kai niistä äänikirjoista varmasti pitäisi olla hyötyä, että kauhean monet kuuntelee, ja totta kai se auttaa sua keskittymään, ja varmasti voisi olla kielellistä hyötyä siitä, mutta se käytännön kokemus osoitti, että se oli aika vaikeaa hirveän monille potilaille, varsinkin siinä alkuvaiheessa, kun on vireystilan kanssa aika paljon ongelmia, ei välttämättä pysty keskittymään mihinkään kovin pitkäjänteisesti, ja varsinkin apaatikoilla on vaikeaa seurata niitä yhtään laajempia juonellisia kokonaisuuksia, mitä äänikirjoissa usein on. Eli siinä mielessä ihan erilaista kysymys. Joo, varmasti uskoisin, että siitä on paljon hyötyä, kyllä joo. Kyllä joo, että se on enemmän kuin mielestäni kysymys siitä, että nimenomaan kun aivoissa on kohtalaisen laaja vaurio, puhutaan ihan niistä ensimmäisistä viikoista, niin silloin se on yllättävän kuormittavaa ja raskasta koittaa keskittyä niin. Tämä oli semmoinen käsitys, mikä meillä tuli kanssa siitä kyllä. Joo. Joo, minua kiinnostaa ihan, että miten tämä musiikin ja äänikirjojen kuuntelu käytännössä järjestettiin. Pitisi nyt toipuvien saada hoitohenkilökunnan apua. Ja mistä muodossa? Joo. Joo, no tässä ensimmäisessä tutkimuksessa oli ihan vielä CD-tä, tai itse asiassa jopa C-kasetteja. Tällainen äänikirjat silloin Selja-kirjaston tai kuulovammaisten kirjaston kanssa, anteeksi näkövammaisten kirjaston kanssa niin tehtiin yhteistyötä. Meillä oli musiikkiterapeuttia mukana tässä, ja he nimenomaan sitten suoraan toimitti tämän materiaalin, ja haastatteli aina potilaita, mitä he haluaisivat kuunnella, mikä on heidän omaa mielimusiikkia, tai sitten mieluisia, minkä tyyppistä kirjallisuutta tykkää lukea usein, ja sitä kautta sitten niin kun he sai sen materiaalin käyttöön sitten, ja omaisia ja hoitohenkilökuntaa pyrittiin sitten niin kun pyytämään mukaan vähän ehkä sitten valvomaan sitä, että, niin kun, että jos on vaikeuksia laitteiden käyttämisessä, niin sitten ehkä vähän katsoa, että voi auttaa. Tai sitten musiikkilaji? No se oli ihan niin kuin, osalla oli. Se oli hyvin niin kuin laajalti silleen, että me tarkoituksellisesti ei haluttu valita jotain tietyn tyyppistä musiikkia, vaan nimenomaan sitä, mitä kukin itse halusi kuunnella enemmän. Ja siellä totta kai oli sitten klassisen musiikin kuuntelijoita myöskin joukossa, mutta aika harva tykkäsi kuunnella pelkästään vain jotain tiettyä musiikkia, vaan monet, ketä kuunteli klassista, niin ne kuunteli myös jatsia samalla, tai sitten ihan suomi-iskelmääkin sanoi, kun ei jakso keskittyä niin intensiivisesti siihen musiikkiin. Sillä tavalla se oli hyötyä. Hyvä. Joo, hypätään vielä aivoihin siellä, eli tämän lisäksi, mitä tuossa äsken näytin, näitä tämmöisiä etuotsalohkon aivokuoren alueita, niin siellä myös syvällä siellä aivoissa, näillä limbisillä aivoalueilla, erityisesti tuolla tynitumakkeissa sekä siellä pihtipuimun etuosassa, niin havaittiin tämmöisiä samantyyppisiä muutoksia nimenomaan siinä musiikin kuunteluryhmässä verrattuna näihin muihin ryhmiin. Ja nämä tämmöiset
ihmisen järjestelmän alueet on hirveän tärkeitä meidän tunteiden säätelyn kannalta. Ja tässä sitten nähtiin myös aika voimakas yhteys sitten tämän harmaan aineen tilavuuden kasvun ja sitten vähentyneiden masennusoireiden välillä esimerkiksi myös. Eli mielenkiintoista oli myös se, että myös tämmöiset ihan syvät alueet, mitkä niin kuin usein ajatellaan, että eivät välttämättä ehkä vaikuta tähän kuntoutumiseen. Niin nimenomaan kun musiikista kysymys, niin joo, siellä se yhteys tosiaan löytyy. No sitten vähän tuoremmin niin ollaan myöskin pyritty selvittää sitten sitä, tämän ensimmäisen tutkimuksen pohjalta oli hirveän mielenkiintoisia tuloksia, niin minkälainen musiikki se voisi olla tehokkainta. Ja tässä me keskityttiin sitten erityisesti lauluihin. Eli me erittiin, että voiko nimenomaan se, että siinä on se lauluelementti mukana siinä kuunneltavassa musiikissa, ei tarvitse laulaa vieläkään itse, vaan ihan vaan kuunnellaan. Ja sitä kautta nimenomaan sitten tavallaan niin stimuloidaan ehkä sitä vasenta ja oikeaa aivopuoliskolta vielä voimakkaammin, koska tiedetään se, että laulut on ylipäätänsä hirveän paljon vahvemmin sitten aivoissa. Nää taas kerran bilateraalisia. Ja tässä sitten kerättiin tuolta TYKSistä täältä vähän lisää potilasaineistoa tähän ensimmäisen tutkimuksen kylkeen. Ja tällä kertaa vertailtiin sitten ihan laulumusiikin kuuntelua sitten instrumentaalimusiikin kuunteluun. Eli oli joko ihan puhtaasti klassisia kappaleita tai jatsikappaleita tai sitten vaikka karaoke-versioita semmoisia, missä on se vaan se taustanauha niistä alkuperäisistä kappaleista. Ja näitä sitten molempia verrattiin sitten siihen äänikirjojen kuunteluun, että voisiko siitä olla sitten niin kuin erityisesti sillä ajatuksella, että ehkä se laulaminen voisi olla näihin molempiin nähden tehokkainta. Ja yleensä reilu 80 potilasta tämän meidän tutkimusprotokollan kävi läpi, ja se mitä siellä havaittiin oli se, että tosiaan kyllä joo, se laulaminen oli tärkeää, eli se laulumusiikin kuuntelu, että heillä nimenomaan se kielellisen muistin kuntoutuminen oli tehokkaampaa kuin sekä näissä äänikirjoissa että instrumentaalimusiikissa, mutta mikä oli kauhean mielenkiintoista oli se, että myös ihan tämmöiset peruskielelliset toiminnot, eli puheen tuottaminen ja ymmärtäminen parani näillä laulumusiikin kuuntelijoilla enemmän kuin näillä muilla. Ja tämä nähtiin juuri nimenomaan sitten olla afasiapotilaille, eli heillä, kellä alkuvaiheessa on afasiaoirekuva, niin heillä se pelkästään se laulujen kuuntelu saattaa 3 kuukauden aikana nopeuttaa heidän puheen tuoton kuntoutumista, joka on siinä mielessä hirveän mielenkiintoinen ja tärkeä havainto kyllä. Eli monesti siinä alkuvaiheessa totta kai puheterapia on se kaikista tärkein elementti, mitä tarvitaan, mutta se ei välttämättä ole mahdollista järjestää. Ei välttämättä pääse terapiaan niin nopeasti, ja monesti se afasian vaikeusaste saattaa sitten alkuvaiheessa estää sen, että ei vielä kannata aloittaa sitä aktiivista terapiaa, kun se ei välttämättä onnistu. Niin tässä mielessä pelkästään se kuuntelukin saattaa olla semmoinen, niin kuin, joka voi laittaa sen kuntoutumisprosessin käyntiin, ehkä vähän nopeuttaa sitä. No myös sitten oltiin kiinnostuneet näkemään, mitä siellä aivoissa tapahtuu tässäkin tutkimuksessa, ja havaittiin sitten se, että tätä morfometriaa käyttäen, että nimenomaan näyttäisi, että siellä vasemmalla ohimolohkolla sitten niin tämä laulumusiikin kuuntelu sai aikaan sitten näitä harmaan aineen tilavuuden kasvua enemmän kuin sitten nämä muut aktiviteetit. Ja myös sitten tämmöiset tietyt valkeinaineen radastot siellä vasemmalla otsalohkolla, erityisesti tämmöinen frontal aslant tract, eli tämmöinen FAT-radasto, joka on semmoinen hyvin tärkeä puheentuoton kannalta kulkeva radasto, joka yhdistää prokan kohdetta sitten tuonne liikeaivokuorolle. Ja siinä nähtiin sitten tämmöistä niin kuin anisotropian, eli tämmöisen konnektiivisuuden tavallaan kasvua enemmän tässä laulumusiikkiryhmässä. Ja myös sitten ihan semmoisessa tilanteessa, kun toiminnallisessa magneettikuvauksessa nämä potilaat kuunteli siellä skannerissa musiikkia, nimenomaan laulettua musiikkia, niin siinä havaittiin myös, että nämä laulumusiikki-interventiossa olleet, niin heillä sitten sen käsittely oli tehostunutta siellä vasemmalla. Nimenomaan näillä motorisilla. No sitten vähän siirrytään muihin elementteihin. Puhutaan vähän Parkinsonin taudista seuraavaksi. Eli nyt puhutaan sitten musiikin rytmistä erityisesti. Eli tiedetään se, että Parkinsonin taudissa se keskeinen ongelma on se heikentynyt kävelykyky ja se kävelyn tämmöinen asteittainen jäätyminen. Eli se on vaikeus säädellä sitä askeleiden pituutta ja nopeutta. Ja sitten jos pysähtyy, niin ei välttämättä pääse oikein helposti liikkeelle. Eli se tavallaan liikkeiden aloittaminen ja jaksottaminen on se ongelma. Joo. Sitten tavallaan sit päädytään semmoiseen Parkinson-tyyppiseen kävelyyn, joka tiedetään. Kaikki tiedetään, miltä se tavallaan vaikuttaa semmoiselta töpöttämiseltä. Tämä RAS-kuntoutus, missä käytetään sitä musiikin rytmiä, eli tämä rytminen auditiivinen stimulaatio, niin sitä on myös hyvällä menestyksellä sovellettu Parkinson-potilaille. Eli siinä nimenomaan Parkinson-potilaat kävelee sen musiikin tahdissa, tai jossain tapauksessa jopa laulaa mielessään jotain kappaletta, joka sitten auttaa heitä myöskin jaksottaa niitä kävelyliikkeitä.
ja siitä vaikuttaisi olevan hyötyä. Tässä yksi ihan elävä esimerkki siitä Australiasta, tämmöinen tutkimus, missä tutkitaan Parkinsonia ja tanssia. Helping people who are freezing in space to unfreeze and move. John has Parkinson's. It's an insidious disease that attacks the parts of the brain that allow movement. In my case, I have this shovel where I start to walk too fast and I can't sort of stop myself. And so I have to be very careful. Well, not to do a face plant, really. Here at the Human Movement Lab, Professor Meg Morris has spent years analysing these movement problems and trying to find a way to help. For reasons unknown, there's a lack of dopamine in the brain, and dopamine normally allows movements to be performed large and fast, and balance is affected as well. So what John has, you can see here, is a freezing of gait, and the feet are sticking to the floor. But watch what happens when we start the music. To watch. It is, it's so beautiful. And for a person who is shuffling and blocking and freezing, to be moving like that. So what we think music does is to bypass the defective basal ganglia to activate what's trapped inside. So the music provides an external rhythm to compensate for the defective rhythm inside the brain. Meg has been a pioneer of this therapy. And it's incredible to watch. I see people who never get a break from feeling trapped by their inability to control their own body's movement until the music comes in. And the movement begins to flow, and with joy, they can dance. Tanssiminen. Siinä vastaus. Jos ajattelee pari tanssia, varsinkin argentinalaista tangoa tai mitä muslimissa ollaan läheisessä kontaktissa ja otetaan peilikuvaliikkeitä partnerin nähdä ja toinen johdattaa ja toinen seuraa. Ja siinä on monia semmoisia elementtejä ihan sen musiikin rytmin lisäksi, niin kuin mitkä auttaa aivoja. Muun muassa meidän tämmöistä niin kuin peilisolujärjestelmää, jotka tämmöistä termiä kuulee. Eli aivoissa on semmoisia tiettyjä alueita, jotka vastaa semmoista toiminnan mallintamisesta tai imitoinnista. Nimenomaan silloin, kun meillä on joku partneri, kenen kanssa me tehdään yhdessä liikkeitä, se saattaa auttaa tukea sitä liikettä. Ja tietysti se muu vuorovaikutus, se tunne, kaikki mikä siihen liittyy, niin voi olla hyvinkin sellainen tehokas. Ja itse asiassa argentinalainen tango on yksi merkittävimpiä tutkimuskohteita tällä hetkellä tämmöisessä Parkinsonin musiikkipohjaisessa kuntoutuksessa. Ja tiedetään se, että siitä on oikeasti hyötyä. Ja efektikokoja, mitä on löydetty tutkimuksessa, on semmoisia, mitä aika harvassa muussa musiikki-interventtiössä löydetään. Hirveän paljon kaikenlaisiin motorisiin vaikeuksiin, tasapainoon, kestävyyteen on havaittu positiivisia vaikutuksia. Laulaminen on toinen, mikä Parkinsonissa nykyään tutkitaan aika paljon siihen tavallaan puheen heikkouteen ja siihen vaikeuteen, mikä usein edenneessä Parkinsonissa tulee myös sen puheen tuoton kanssa. Tätä vaan levittämään nyt niille ihmisille, jotka hoitavat näitä, nimittäin siellä on aika masentavan tylsiä leivätoimintajuttuja ja tämmöiset asiat, jos tämmöiset niitä lähtisi, niin siinä on hoitoa samalla, jotain, että te joudutte levittämään tätä niille, jotka tekee sitä työtä. Niin, sitä koetetaan. Asiat muuttuu hitaasti, mutta toivottavasti kyllä ne muuttuu. Mä oon itse 15 vuotta nähnyt tätä kehitystä ja on sitä paljon tapahtunut jo. Kyllä. Okei, tässä ruvetaan vielä aika käymään loppuun. Puhutaan vielä Alzheimerin taudista lopuksi. Eli, joo, jos aivoverenkiertohäiriöt oli valtava yhteiskunnallinen haaste, niin dementiassa puhutaan ja sitten tämmöisestä epidemiasta suoraan sanoen. Eli, kaiken näköiset kustannukset, kaikki on ihan valtavia sen hoitoon liittyen. Ja dementiaan liittyy sitten se mielenkiintoinen ilmiö, että tosiaan Alzheimerin taudissa varsinkin, eli se, että useinkin pitkällekin edennyttä muistisairautta poteva ihminen saattaa silti vielä muistaa ja tunnistaa musiikkia. Eli musiikki tuntuu jossain määrin säilyvän Alzheimerin taudissa. Ihan sen havaitseminen, niiden tunteiden havaitseminen,
se ylipäätään tunnistaa tuttuja kappaleita, muistaa kappaleiden sanoja, pystyy palauttamaan niihin liittyviä muistoja, on se omakohtaisia muistoja elämässään mieleen myöskin. Niin, tässä mä voin näyttää nopeasti toisen tämmöisen videoklipin. En tiedä, onko tämmöinen dokumentti kuin Alive Inside teille tuttu mistään. Tämä on Netflixissä aikaisemmin löytynyt tämmöinen palkittu dokumenttielokuva, missä selvitetään Amerikassa hoivakodeissa musiikin käyttöä. Eli siellä tuodaan ihan tämmöisiä kannettavia musiikkisoittimia siellä asukeilla ja sitten dokumentoidaan, että miten he kokee sen musiikin tuolla. Se oli samanlainen englanninkielinen. Joo. Se oli mielenkiintoinen siinä. Pystyttiin myös todentamaan, kuinka tuo vaikuttaa kuorolaulu ja kaikki muut tämmöiset asiat näin potilaisiin. Joo. Se oli mielenkiintoinen. Kyllä. Tämän ympärillä on noussut tämmöinen Music and Memory-hanke tavallaan, joka on semmoinen valtavan laaja tuolla Jenkeissä kulovalkean tavoin levinnyt tämmöinen vähän niin kuin liike, missä nimenomaan sitten pyritään tuottamaan sitten niin kuin musiikin kuuntelua osaksi sitten muistisairaiden hoitoa. Mä näytän nopeasti nyt tämän trailerin tästä kyseisestä dokumentista. Tämä on kauhean hellyttävä, mä suosittelen. When you get old, it's hard to hold on to all the pieces of yourself. Sometimes you need help remembering, and all it takes is a little tune from your past. A love song. Some gospel. You say when the saints go by, marching by. A little rock and roll. Music quickens the heart, soothes the spirit, fills the soul to overflowing. You don't have to think or struggle for words because the lyrics speak for you. Music taps you on the shoulder, awakens you from a deep sleep, and sweeps you away in your lover's arms. Makes you yearn, laugh like a child again, and charm everyone around you. Music can dance away the darkness, make you sob with delight. Oh, thank you so much. A simple melody revives long-lost memories and helps you recall what it felt like to be young, carefree, happy, and madly in love. Music sparks something magical. It leaves you with a priceless gift. Suddenly you remember not just the things you did and the people you adore. That silly song helps you find your place in the world again. You remember who you still are. Tässä kauniita kuvia tavallaan musiikista ja muistisairaudesta. Ja tässä oikeastaan tullaan semmoisiin kysymyksiin, jotka aika syvällä, eli semmoiseen niin kuin kokemukseen semmoista omasta ihmisyydestä ja omasta niin kuin merkityksellisyydestä elämässä vielä, mihin tuossa mielessä musiikki kyllä, sillä on nimenomaan ainutlaatuinen kanava kyllä Alzheimerin taudissa. Kuuluisa neurologi Oliver Sacks on kirjoittanut kauhean hienosti se, että musiikki voi hetkeksi tavallaan palauttaa ihmisen sellaiseen aikaan, jolloin maailma oli vielä paljon rikkaampi heille. Eli paljon semmoisia niin kuin tavallaan uniikkeja kokemuksia, mitä sen musiikin kautta tavallaan voidaan tavoittaa, mitä ei ehkä sitten enää muuten kovin helposti tavoita. Miksi näin tapahtuu? Tämä on hirveän hyvä tieteellinen kysymys, mitä ei oikeastaan vielä kovin hyvin tiedetä. Tässä on tietty neurobiologia tietysti taustalla, miten se vaikuttaa, mutta yksi tämmöinen uraauurtava tutkimus oli sellainen, missä pyrittiin vähän niin kuin löytää tähän osittain tämmöistä vastausta. Eli siellä ensin terveydenhenkilöllä katsottiin, että mitä aivoissa tapahtuu, kun he tunnistaa tuttua musiikkia. Sieltä löydettiin, että nimenomaan tuolla aivojen sisäosassa, tuolla pihtipoimussa etuotsalohkon sisäpinnalla kulkee tämmöinen alue, joka nimenomaan vastaa siitä musiikin tunnistamisesta. Ja sen jälkeen he katsoivat sitä samaa aluetta sitten Alzheimer-potilaiden aivoissa ihan rakenteellisilla aivokuvantamismenetelmillä, että miten se näytti säilyneen. Ja jos katsotaan vaikka harmaaninen atrofia tai beta-amyloidia, joka on keskeinen biomarkeri Alzheimerin taudissa, niin
kaikissa näissä näytti, että se vähän niin kuin oli säilynyt. Se tavallaan ne patologiset muutokset, mitä siihen dementiasairauden etenemiseen liittyy, niin ei välttämättä tavoita tätä kyseistä etuotsalohkon sisäpinnan aluetta siellä taudin, niin vastaisen taudin ihan loppuvaiheessa. Eli se lähtee liikkeelle, se atrofia sieltä hippokampuksesta, niin kuin tiedetään, ja leviää sitten aivokuorelle useille eri alueille, mutta se, mitä se tavallaan niin kuin löytää nämä sisäpinnan alueet, siellä vaikuttaisi olevan sellainen niin kuin, nimenomaan sen taudin loppuvaiheessa liittyvä tekijä, joka mahdollistaa sitten sen, että musiikkia voidaan käyttää Alzheimerin kuntoutuksessa ja hoidossa ihan kyllä pitkään asti. Aika paljon on tätäkin tutkittu. Täytyy kyllä suoraan sanoa, että ei kovin hyviä tutkimuksia maailmalla ikävä kyllä tästä ole tehty. Eli tämä metodologinen taso näissä on kohtalaisen heikko ollut näissä Alzheimer-tutkimuksessa varsinkin, mutta tämmöistä niin kuin keskiasteen näyttöä kuitenkin näyttäisi olevan sitten ihan masennuksen ja levottomuuden lievittämisestä. Eli siihen musiikkiterapia dementiassa vaikuttaa toimivan kohtalaisen hyvin, ainakin lyhytkestoisesti. Tietysti niin kuin mikään vaikutus dementiassa ei ole koskaan pitkäkestoinen, vaan puhutaan tämmöisistä pienistä lyhyistä hetkistä, milloin sitten se musiikki voi auttaa. Jotka sitten saattaa näkyä sitten just nimenomaan aseman mielialapuolessa tai nimenomaan tuossa puolessa. Myöskin kyllä ajan ryhmä. No vielä ihan nopeasti puhun meidän vikasta tämmöistä tutkimusta, tämmöinen muistaakseni Laulan hanke, missä jo muutama vuosi takaperin sitten selvitettiin tämmöisen hoivamallin tätä vaikuttavuutta, missä nimenomaan sitten yhdessä omaisen kanssa tai hoitajan kanssa käytetään musiikkia sitten siellä kotona tai hoivakodissa, joko kuunnella musiikkia tai sitten laulaa yhdessä tämmöisessä toisessa ryhmässä. Ja verrattiin tätä sitten ihan tavalliseen hoitoon ja aktiviteetteihin, mitä heillä oli. Nytpäin tästä yli vähän kertaa 10 viikon ajan tehtiin siellä erilaisia asioita. Muisteltiin musiikkia, kuunneltiin, laulettiin sitten näissä eri ryhmissä. Ja se, mitä siellä havaittiin, oli se, että sekä laulaminen että musiikin kuuntelu, molemmat tuntuu olevan hyödyllisiä kognitiiviselta kannalta, eli tämmöinen yleinen kognitiivinen status tämmöisellä MMSC-muistiseulalla kartoitettuna näyttäytyy, että se säilyy parempana näissä musiikkiryhmissä, kuten myös sitten tarkkaavuus- ja toiminnanohjaustehtävissä ja tämmöinen orientaatiotaso, eli kuinka hyvin pystyy seuraamaan aikaa ja paikkaa, missä nyt ollaan. Sekin säilyy parempana ja myös se koki vähemmän masentuneisuusoireita sitten nämä osallistujat tässä. Mutta se mielenkiintoista oli se, että nimenomaan sitten laulamisella oli tuohon kielelliseen työmuistiin tämmöinen positiivinen vaikutus, mitä taas sitten pelkällä musiikin kuuntelulla ei ollut. Ja tämä nähtiin nimenomaan siinä muistisairauden alkuvaiheessa. Eli jos tästä jotain tämmöistä niin kuin take home -viestiä haluaa antaa, niin on nimenomaan se, että se laulaminen kannattaa kyllä ja nimenomaan siinä hyvin alkuvaiheessa. Eli silloin kun on kyseessä vielä lieväasteinen alkava muistisairaus tai tämmöinen lievä kognitiivinen heikentymä, joka edeltää sitä Alzheimerin taudin niin kuin dementiavaiheen puhkeamista. Tämä on muissakin tutkimuksissa pystytty osoittamaan nyt, että se nimenomaan silloin alussa siellä saattaa olla hyötyä. Hyvä. Joo. Tässä rupeaa aika käymään loppuun. Niin parilla sanaa, mitä me tällä hetkellä tutkitaan, eli tämä tutkimusryhmä selvittää vähän tämän tyyppisiä asioita. Eli meillä on useita projekteja meneillään, missä jatketaan näitä teemoja. Puhuinkin tästä seniorikuorotutkimuksesta, eli tällä hetkellä ilolla odotetaan, innolla odotetaan, että toivottavasti sitten nähdään, että onko sitä hyötyä sitten siitä laulamisesta myös sitten pitkällä aikajänteellä. Ja sitten tämmöinen kuorolaulututkimus meillä on asia potilaalla tällä hetkellä ollut meneillään. Täällä Turussakin lähdettiin toteuttamaan silloin 2020 keväällä, mutta sitten korona ikävä kyllä täällä nyt sitten keskeytti sen ihan tykkänänsä tietysti. Eli tämä on kyllä meidän kannalta hankala, kun jotenkin tuntuu välillä vähän, ei voi kuin nauraa, kun ajattelee, että niin kuin meidän tutkimus on sellainen, että tehdään niin kuin henkilöillä, jotka tietysti on korkeassa riskissä sairastua korona ylipäätänsä. Ja sitten se asia, mitä me tehdään heidän kanssaan, on se, joka on kaikista suuri ja vaikea ja vaarallinen, eli yhteislaulu. Niin mihin on maailma mennyt, kun tämmöinen asia on niin vaarallista ja hankalaa. Joo, ja sitten muuten tutkitaan ihan tämmöisiä musiikkiin ikääntymiseen liittyviä teemoja. Vähän selvitään, miten se laulaminen muuttuu ikääntyessä. Miten ehkä sitten nämä musiikkimuistot siinä Alzheimerin taudissa säilyy. Kiitoksia mielenkiinnosta ja mä jätän teidät ehkä musiikin ja ikääntymisen ikonisempaan kuvaan, mitä löytyy, eli Rolling Stones. Siellä näkyy bändin ikä tällä hetkellä. Charlie Watts ei taida enää nyt viimeisellä kiertueella osallistua, mutta muuten siellä vielä 80 kohta herroilla lasissa ja vielä jaksavat jatkaa. Kiitoksia mielenkiinnosta, että tänne. Vielä kysymyksiä tai mitä vaan. Erittäin tärkeää riskiä tämä musiikin kuuntelu.
Se itsessään joo, musiikin kuuntelusta on, on tietyissä tilanteissa hyötyä. Riippumatta siitä, mikä on sitten klassissa tai rockissa, minä tykkään. Hmm. Joo, mä, siis se, että mikä, minkälaista se musiikki on genreeltänsä, tyypiltänsä, niin se ei mun mielestä ole lainkaan tärkeää musiikissa, jos ajatellaan kaikkia niitä kuntoutusvaikutuksia. Et joskus puhuttiin tämmöisestä Mozart-efektistä vielä 90-luvulla, silloin ajateltiin, että nimenomaan klassinen musiikki, että siinä on jotain semmoista erityistä aivoja stimuloivaa elementtiä, mutta sitten havaittiin, että ei se ollutkaan se, niin kuin se musiikin klassisuus itsessään, vaan se kyky herättää niitä emotioita ja säädellä vireystilaa. Ja se on nimenomaan semmoista, mikä kaikki musiikki pystyy siihen. Ja se on hirveän tärkeää, että se on nimenomaan itselle tärkeä se musiikki, mitä, mitä kuuntelee. Oliko sulla kysymys? Joo. Oliko tämä tablettipohjainen lauluharjoittelu sitten, kun vuorolla on moni estynyt, niin etänä samalla tavalla vähän No oikeastaan, joo, me ei pystytty sitäkään toteuttaa sitten. Et siinä oli noin kolme erilaista juttua, mitä siellä meidän interventio tuossa niin afasia-projektissa kuuluu. Eli siinä toisaalta lauletaan kuorossa yhdessä, mutta sitten tehdään myös tämmöistä ryhmämuotoista melodista intonaatioterapiaa siellä kuorossa. Ja sitten niitä harjoitellaan sitten niitä kuorokappaleita kotona vielä sillä tabletilla. Mutta ei me sitäkään ikävä kyllä voitu sitten täällä jatkaa. Tai ei siinä oikeastaan ollut tarvetta tai mitään pointtia, kun se on vain yksi elementti siinä. Tutkimuksessa. Onko olemassa mitään materiaalia, mitä voisi jakaa esimerkiksi hoitokoteihin musiikin hyödystä? Joo, suomeksi on kohtalaisen vähän, ikävä kyllä. Meiltä löytyy muutamia, no, meidän kirjoittamia katsausartikkeleita Suomen lääkärilehdestä ja Duokrekkimilehdestä. Joo, siis tämä asia on ollut viime vuosina tosi hyvin edistynyt. Olen kerännyt työtäni varten kaiken, mitä olen löytänyt. Se, että jos minun pitäisi niin viedä tätä sanomaa itse hoitokoteihin, minä olen kyllä kerännyt näistä kaikista tutkimustuloksista ja vaikutuksista itse niin kuin jotain mustaa valkoisella, mutta tietenkin, että jos sellainen arvolautaisen tasolla olisi jotain, että minulla olisi jotain kättä pidempää antaa, että miksi kannattaisi ottaa musiikkia mukaan hoitokotien elämään. Tästä kyllä, joo, siis kyllä löytyy, englannin kielellä löytyisi kyllä paljonkin niin korkealta tulevaa juttua kyllä, mutta otanpa tästä vaari, joo, mitä meidän pitää kirjoittaa. En tiedä, että tuossa on esimerkiksi yksityinen hoitokoti, mistä käytetään, joo. Että YouTube-videoita, että kun ollaan vanhusten kanssa, niin siellä YouTubesta etsitään meidän musiikkia. Joo. Mutta mä itse olen miettinyt just sellaisia vanhuksia, jotka eivät välttämättä jaksa tulla mihinkään yhteisiin kokoontumishetkiin, että miten ja missä muodossa heille saisi sitä musiikkia vietyä just kuulokkeilla siihen sängyn viereen. Toi on kyllä, joo, mä olen samaa mieltä, että on sellainen elementti, mikä mun mielestä puuttuu vielä niin kuin siitä niin kuin hoivakotipuolesta tuon musiikin käytössä. Että se, monesti tiedostetaan se, että niinku niitä musiikkituokioita on hyvä olla ja semmoisia tavallaan vähän niinku valopilkkuja siinä muuten siinä arjessa sen musiikin kautta, mutta se mikä puuttuu vielä semmoinen niinku yksilötason systemaattinen käyttö. Kyllä se niinku tavallaan kaikilla olisi oikeus siihen musiikkiin ja jos vaan mahdollista, niin siihen pitäisi niinku lähteä siitä. Pyrittäisiin selvittää sen henkilön oma musiikkitaustojen maku ja löytää sitten niitä muutamia yksittäisiä kappaleita, jotka sitten on nimenomaan niitä kaikista merkityksellisimpiä ja tärkeitä. Ja sellaisia, mitkä auttaa toisaalta niin kuin piristämään tai sitten rauhoittamaan, sitten, kun on hankin toinen. Mun se ei mene sitten kuitenkaan semmoiseksi hissimusiikiksi. Nimenomaan se on just se ongelma. Se on rannistaa ihmisiä. Huomaan, että jotkut laittaa jopa hoitotahtoihin se, että ei saa jättää radio päälle. Ja niin omalla tavalla niin kuin, se on ihan kamala niin kuin ajatus, että se on tosiaan niin kuin väärin niin kuin potilaille, että ei jollain ahdistaa, toinen ei pysty edes sanomaan, että hiljaisuus, kiitos. Kyllä siihenkin pitäisi olla totta kai oikeus. Joo, että se, että niin kuin musiikki on hirveän herkkä. Että se on nimenomaan, joko toimii, jos se on tärkeää ja semmoista, että sen itse kokee nautinnolliseksi, mutta jos ei koe, niin ei siitä ole mitään hyötyä. Mä olen aika vahvasti paljon neljä, suoraan sanottuna. Mä en tiedä, milloin me aletaan kiinnittää huomiota, kuinka paljon meillä on meluhaistoja. Mm. Ja omalla tavalla jopa musiikkikin voi olla sellainen. Voi olla hyvinkin. Rasittava juttu. Joo. Siellä on yksi. Minun näin, että tuli hoitokoneita, mutta sitten on paljon niin kuin kotona Parkinson tai Alzheimer hoitavia, jotka vaan niin sanoit, että jos on tavallaan merkitys, niin silloinhan se on aina.
Siitä ehkä kannattaa lähteä. No kyllä mä usein, se on niin kuin enemmän siitä vähän niin kuin uskalluksesta myöskin. Se taattaa tuntua vähän hassulta laulaa kotona mielessä. Tai esimerkiksi tuossa tutkimuksessa, mitä me tehtiin, että on uskalluksessa laulaa, ja sitä myös nimenomaan pyrittiin tekemään. Kun päästään, kun ollaan siellä kotona, niin otetaan joku kappale, ja ei vaan kuunnella sitä, vaan myös lähdetään sitten yhdessä sitä niin myös laulamaan. Se voisi olla semmoinen, niin kuin, jos haluaa yhdessä jotain tehdä, niin siitä ehkä niin kannattaisi lähteä mukaan. Mutta joo, olet ihan oikein siinä omaisethan on nimenomaan niitä, ketä sen parhaiten tietää, varsinkin no, sellaiset puolisot ehkä tai sisarukset kyllä, mutta voi olla ehkä lapsillakin vähän vaikeaa sanoa, että mikä on sitä semmoista niin kuin 50-60-luvun musiikkia, ehkä 40-luvun musiikkia, että mitä oikeasti on sitten tärkeää. Siinä on semmoinen niin kuin ikäpolvi kuilu kyllä monesta sitten, että sinä pitää vähän tehdä semmoista salapoliisityötä kyllä, että jos haluaa löytää niin, niin kuin tietyt yksittäiset musiikkikautta, niin liittyy semmoisia voimakkaita lausuja ja muuta, ne on niitä kaikista tärkeää. Se, että oikein mitä vahinkoa, niin ne on tunteita, musiikki voi herättää kaikenlaisia tunteita. Jos sattuu joku kappale, joka on erityisen kipeä tai siihen liittyy kipeitä muistoja, niin sit se voi hetkeksi tietenkin saada sitä alkuloiseksi tai surulliseksi. Mutta mä uskon, että se on taas sit semmoinen niinku osa sitä musiikkia kanssa. Ei niitäkään pidä sitä niinku pelätä niitä semmoisia niinku vaikeita ehkä kokemuksia tai tunteita tai muistoja tai musiikkia. Se on tapa käydä niitä läpi. Niin, sitten pitkätä yhdessä tarvitaan enää niitä. Siis. Joo. Ja siis hei, jos ei käytä mitään musiikin suoratoistopalvelua, niin kirjastosta saa apua ja neuvoa musiikkikappaleiden löytämiseen ja sitten myös ihan niin kuin verkkokautta musiikin löytämiseen. Joo. Ihan kirjaston ilmasta. Ja kyllä, siis kyllä musiikin suoratoistopalvelut on kyllä mun mielestä myöskin iäkkäille soveltuvia. Me ollaan AVH-potilaalla kokeiltu Spotifyn käyttöä ja kyllä sen valtaosa oppii, vaikka ei ole koskaan tablettia käyttänyt missään yhteydessä, niin ei se kovin vaikeaa. Sieltä niin kun algoritmit, mitä ohjaa niitä ohjelmia, on aika fiksuja, eli ne löytää aika nopeasti sen tyyppistä musiikkia, kun saat siellä ruvennut kuuntelemaan ja ehdottaa sitten. No, kun mainitsit Seiliä, niin mun mielestä se on niin kuin, kirjallisuus, se ei ole niin kuin, musiikkia. Joo, ei sieltä, se musiikki sieltä ei juurikaan löydy. Niin. Joo, hyvä. Mä ajattelin, että onko mä... Ei, se oli vain niitä äänikirjoja, kun sieltä otettiin. Äänikirjoja. Kiitoksia kysymyksistä ja mielenkiintoista.